tervehdys. Oot varmaan miettinyt, että mihin sun favorite hate-watchattava striimaaja tai lempistriimaaja muuten vaan tai lempi taustameteli, kun teet jotain oikeasti järkevää, etkä katso meikäläistä, on hävinnyt. Mä oon ollut viime aikoina aivan täysin AWOL. Mä en ole myöskään ilmoittanut kenellekään katsojille, hengailijoille, oikeastaan kenellekään skenessäkään hirveästi, että mitä tässä tapahtuu, mihin mä oon hävinnyt muutamaksi viikoksi tässä. On ollut tosi inaktiivinen. Välillä vähän striimannut jotain Tarkovia. In fact, mä oon pelannut Tarkovia tämän 1.0 launchin jälkeen 3 viikossa, varmaan 300 tuntia. Mulla oli koko ajan tarkoitus pitää sekä itselle että mun kompilla oli tiimeille tämmönen 2-3 viikon talvitauko, että otetaan kunnolla irti, rentoudutaan, ei mietitä näitä harrastusasioita hetken. Ja sit saa semmoista pientä paloa. Sit saa innostusta tulevalle vuodelle. Homma pysyy mielenkiintoisena, jengi jaksaa panostaa. Mä olisin toki voinut ilmoittaa tästä. Mulla on pitkään ollut tarkoituksena lisätä tätä tahtia tässä striimaamisessa niin, että mulla on tarkemmat aikataulut, mulla on kalenteri, joka näkyy katsojille ja seuraajille, että miten mä striimaan ja mitä mä silloin tulen tekemään, kun on striimi päällä. Mulla on myös ADHD ja tosi usein asiat, joita mä haluan tehdä, niin kuin esimerkiksi tähän contentin tekemiseen liittyvät asiat, niin ne vaan jää tekemättä. Ja siitä ensinnäkin pahoittelut kaikille, jotka on kiinnostuneita meidän tekemisestä ja mun tekemisestä. Ja myös ihan valtava kiitos siitä, että jaksatte siitä huolimatta tulla katsomaan, seurailee, juttelee, hengailee aina kun mä jotain teen. Se on tosi upeata. Se on ollut oikeastaan niin kuin melkein vähän tämmönen dream come true tänä vuonna, että mä oon päässyt tekemään tätä siistiä touhua teidän kaikkien kanssa. Tää ei kuitenkaan nyt ole mikään anteeksipyyntövideo, eikä myöskään mikään recap of 2025, mikä kyllä tulee jossain kohtaa. Lähinnä tämmönen lyhyt announcement, että mua alkaa pikkuhiljaa talvitauko vituttaa. Mulla on ollut paljon kaiken maailman IRL-juttuja, ollut kiireitä, on ollut parisuhde päättynyt, muuttohässäköitä, auton myymistä, kaikkea tällaista ylimääräistä stressaavaa, mikä alkaa nyt olla niin kuin kunnolla takanapäin. Ja nyt mä alan keskittyä taas täysillä striimaamiseen. Eli your favorite streamer is back. Aloitetaan koko meihemi sillä, että mä aloitan tässä kohtapuoliin tänään 24H-striimin täysin extempore, koska mun unirytmi on ihan täysin fucked ja mä oon viime aikoina nukkunut silleen 16-20 tuntia putkeen ja valvonut vähintään 30 tuntia. Mä koitan saada sitä tässä fiksailtua, että mä saan taas tehtyä ihmisten asioita, mutta mä aloittelen nyt sillä, että mä vetäsen tästä tämmöisen extempore 24H-striimin. Sisältö tänään tulee olemaan, että puhutaan vähän tulevaisuuden suunnitelmista, tällaisesta puolikkaasta joulukalenterista, eli mä tuun striimaamaan tästä päivästä alkaen jouluaattoon asti joka ikinen päivä, ja joka päivä mulla on joku pieni content piece, announcementti, informaatio tulevasta vuodesta, millä mä kerron teille tai näytän vähän lisää siitä, että mitä meillä on suunnitteilla, mitä mulla on täällä kokkailemassa erilaisia projekteja, ja sit jouluaattoon huipentuu sillä lailla, että mulle henkilökohtaisesti äärimmäisen tärkeä ja sydäntä lähellä oleva asia, eli vaikeat lähi- ja perhesuhteet ja yksinäisyys, jotka on yksi iso syy sille, miksi mä teen tätä, mitä mä teen. Mä haluan luoda turvallisen, mielekkään, kiinnostavan harrastusympäristön ihmisille, jotka siitä nauttii. Ja samalla mä haluan olla osana rakentamassa tätä huippuyhteisöä, jota tekin kaikki ootte, jotta kaikilla on joku paikka, johon kuulua. Mä en pysty tietenkään olemaan kaikille tai rakentaa kaikille jotain, mikä on mielenkiintoista, mutta tää yhteisö, tää harrastus ja siihen liittyvät jutut on niitä asioita, mitkä on mulle itselle tosi lähellä sydäntä. Ja itseäni varten pääasiassa tätä teen, mutta myös isolta osin teitä kaikkia varten, joita tää kiinnostaa. Mä haluan tehdä tätä. Mä haluan antaa oman osani ja luoda tätä yhteisöä ja rakentaa sitä ympäristöä. Jouluaatto on sellaista aikaa, joka on monille ihaninta parasta aikaa vuodesta. Saa viettää aikaa läheisten kanssa, saa viettää aikaa perheen, sukulaisten, kumppanien, kaikkien niiden kanssa, joiden kanssa se on tärkeää. Ja mulla on itsellä aina ollut sen verran huonot perheolot, että jouluaatto on ollut mulle tosi vaikeaa aikaa ja viime vuosina on kokenut isoa helpotusta siitä, että mun ei oikeastaan ollut pakko tehdä jouluaattona mitään. Mun ei ollut pakko mennä perheen luo erikseen. Ex-kumppanin perheen kanssa tuli vietettyä monta vuotta jouluina aikaa paljon päiväkausia. Ja nyt tänä vuonna mulla ei ole sellaista tilannetta, että mulla olisi tällaista menoa. Tuun näkee mun kavereita, tuun näkee läheisiä varmasti. Enkä koe olevani sillä lailla yksinäinen, mutta mä tiedän, että jouluaatto voi olla monelle sellainen vaikea paikka. Sellainen päivä, jolloin asiat tuntuu
normaaliakin enemmän kipeältä, jolloin ne vaikeat hetket, vaikeat perhesuhteet voi olla tosi pinnalla. Ja oot sä sitten yksin kotona sen takia, että sä et halua nähdä ihmisiä, oot sä yksin kotona sen takia, että sulla ei ole ketään, jonka kanssa juuri silloin viettää aikaa, tai oot sä sitten jossain perheen luona ja painnu kuulokkeiden ja puhelimen kanssa jonnekin tyhjään huoneeseen piiloon sitä perhettä, niin mä haluan olla tässä. Mä haluan striimata silloin aattona, jotta henkilöillä, vaikka siellä olisi yksi ihminen mun kanssa chatissa hengaamassa, jotta ihmisillä, joilla ei ole silloin sitä yhteisöä, joilla ei ole silloin sitä tekemistä ja seuraa, ja jotka kenties kaipaa mitä tahansa sosiaalista kontaktia, vaikka edes meikäläisen typerän mölinän sinne taustalle huilimaan, niin mä haluan olla silloin siinä läsnä, koska mulle tällä hetkellä se tuntuu joltain, mitä mä haluan tehdä ja mikä tuntuu mulle mielenkiintoiselta, mielekkäältä. Eli 12 päivää putkeen striimataan tässä jouluaattona, hengaillaan pelaajan katsojien kanssa pelejä, chillataan, jutellaan, höpötellään. Tehdään semmonen mukava, rento, kiva jouluaatto. Pidemmittä puheitta. Tällä hetkellä en vielä puhu sen enempää mistään muusta tulevasta kontentista. Lähdetään pikkuhiljaa tosiaan tässä 12 päivän aikana julkistamaan rostereita. Lähdetään puhumaan vähän meidän tulevista content-pieceistä ja muusta ja mitä Arcane Enigman suunnitelmat ja mun suunnitelmat tulevalle vuodelle on. Mut nyt aloitetaan tällä kertaa tällä. Tänään pelaillaan striimissä 20, tai no tänään, tää vittua, kello on 22.40 at the time, kun mä rekordaan tätä. Mutta aloitetaan 24H-striimillä, pelaillaan pelejä, pelataan pitkästä aikaa LoL-solokuuta ja myös muuta. En tuu pelaa solokuuta koko aikaa, koska se menee vituiksi, mutta vähän on and off vaihdellaan pelistä toiseen tässä. Eli I'm back bitches, tervetuloa mukaan. Kiitos.